Mä oon rikosylikonstaapeli Jari Kyllönen tuolta vakava ja järjestäytyneen rikosten toimintalinjalta, huumaaneiden rikosten toimintayksiköstä Helsingin poliisilaitoksesta. 94 tulin poliisiksi ja 98 lähtien on ollut huumepoliisina. Eli ensin tuolla Espoossa, Länsi-Uudellamaalla ja vuodesta 2000 täällä Helsingissä. Se on, tästä tulee vähän, tai ei niin vähäkään, mutta samaa toistoa, mitä tässä aikaisemmissa esityksissä on ollut, eli kannabis, muuntohuumeet. Mutta sitten sellainen asia, mikä tällä hetkellä meillä Helsingissä on sellainen päivän polttava asia, on lääkeaineiden katukauppa ja internet Tor-verkon kautta toimiva katukauppa tai kauppa yleensä. Jaha. Mä taas painoin space-nappulaa, kun piti nuolinappulaa painaa. Eli mä käyn paljon luennoimassa kouluissa, eri yhdistyksissä, hyksissä ja niin edespäin. Ja varsinkin kouluissa on noussut esille tällainen nuorten liberalisoituminen huumausaineisiin nähden. Eli nuoret pitää varsinkin kannabista tällä hetkellä pienempänä myrkkynä kuin esimerkiksi alkoholia. Ja tämä tulee monesti esiin siinä vaiheessa, kun kysyy, että kumma, tai pyytää kallupina, että nostakaa käsi ylös ne, joiden mielestä alkoholi on pienempi myrkky kuin kannabis, niin sieltä ei nouse käsiä hirveän montaa. Mutta sitten kun pyydetään, että kenen mielestä kannabis on pienempi myrkky kuin alkoholi, niin siellä nousee sitten jo yli puolet salista nousee ylös. Helsingissä varsinkin niin on kannabiksen kosikasvatus räjähdysmäisesti kasvanut. Joku fiksu sanoi tuolla meidän poliisilaitoksessa, että Helsingissä ei ole yhtä ainoata taloyhtiötä, jossa jossain asunnossa ei harrastettaisi kotikasvatusta. Syy on se, että kotikasvattamalla tämän kannabiksen hinta on huomattavasti halvempi kuin se, että se menee kadulta ostaa 20 euroa gramma. Ja toisaalta monet ajattelee sillä tavalla, että ne ei halua antaa rahaa järjestäytyneelle rikollisuudelle ja maksaa siitä kadulla sitä 20 euroa, josta se suurin osa rahasta valuu ulkomaille järjestäytyneelle rikollisuudelle. Nämä kasvattamot on eri kokoisia. Ne on vaatehuoneesta, pesuhuoneesta, kokonaisiin kerrostaloasuntoihin. Eli ne on yhdestä kasvista. Suurin kotikasvattama, mikä on ollut kerrostaloasunnossa, on vähän yli 400 kasvia. Eli se asunto oli ainoastaan vuokrattu kannabiksen kasvattamiseen. Toisille ei riitä se, että sitä kannabista kasvatetaan kotona, kotioloissa, vaan tässä on oikealla alhaalla on kuva, se on pikkukoskelta pyörätien vierestä pellolta, jonne joku oli sitten istuttanut oman kannabispellon. Hasista ei ole hirveästi näkynyt poliisin ja tullin rekistereissä. Sitä ei ole takavarikoitu hirveätä määrää, mutta nyt se on taas nousemassa uudestaan muotiin. Ja jostain syystä hasiksen salakuljetus on siirtynyt nielemiseen. Eli Espanjasta, Marokosta niellään näitä hasisbulletteja, jotka sitten ulostetaan täällä Suomessa jossain asunnossa ja myydään katukaupassa eteenpäin. Nämä on suunnilleen kaikki 20 gramman bulletteja, tai 10 gramman bulletteja nämä, mitä niellään. Noin kilosta kahteen kiloon yksi salakuljettaja tuo kerrallaan näitä. Eli se salakuljetuksen selvittäminen on huomattavasti vaikeampaa, koska se on ihmisen kehon sisällä. Huumekoira esimerkiksi lentoasemalla reagoi siihen samalla tavalla kuin että se olisi matkatavaroissa. Näitä on ollut nyt paljon viime aikoina, näitä nielemisiä. Mutta sitten tämä, mikä on tällä hetkellä iso ongelma Helsingissä, niin sairaaloissa, poliisissa kuin muutenkin käyttäjän keskuudessa, on synteettinen kannabinoidi ABS-minaka. Tämä on vähän samanlainen kuin JVH, Jehova, Spice-yhdisteet.
mutta on täysin samannäköistä kuin normaali kannabislätkä. Ongelma on se, että edes poliisit ei tunnista tätä ainetta, että kumpaa ainetta se on. Se näyttää täysin normaalilta hasislätkältä, se tuoksuu kannabikselta, mutta se on huomattavasti vaikeampi käyttää. Mä mietin tuossa, kun oli se ensimmäinen siitä, että kun ei ole muuntohuumeita, että ei ole hirveästi käytetty, niin minkä takia se ei näy noissa tilastoissa, on se, että välttämättä käyttäjät ei tiedä käyttävänsä muuntohuumeita, vaan nämä aineet myydään heille perinteisen huumausaineiden nimellä. Esimerkiksi tätä ABS-minakaa myydään Helsingissä hasiksena. Siitä saa paremman hinnan sillä tavalla. Se maksaa 5000 euroa kilo, kun se tuottaa Kiinasta Suomeen. Sen pystyy myymään 20 euroa gramma Helsingin kadulla, kun se myydään hasiksena. Eli tällä tavalla myyjä haluaa maksimoida sen oman taloudellisen hyötynsä ja ottaa siitä mahdollisimman paljon rahaa. Se ei kerro sille käyttäjälle, että se on nyt tätä minakaa, jota sun pitää käyttää huomattavasti vähemmän kuin esimerkiksi hasista, ja näistä tulee näitä yliannostustapauksia. Hyksissä tehohoidossa, no nyt en tiedä, onko tällä hetkellä yhtään minakan käyttäjää, mutta se oli jossain vaiheessa oikein buumi, että jengi poltti tätä minakaa tai söi sitä, jolloin he joutuivat tehohoitoon. Ja hetken aikaa ihmeteltiin, että mistä tämä johtuu, kunnes selvisi, että he on käyttänyt tällaista ainetta. Hyvä esimerkki minakasta on sellainen, kenen tutustui 94 tullessani poliisi Espoossa, sellainen tosi pitkän linjan narkomaani. Sitä voi jo kutsua nimellä Nahka-laboratorio, eli se on vetänyt kaikkea aineita, mitä täällä Suomessa on. Niin se poltti ensimmäisen kerran minakaa, samanlaiset paukut, kun olisi tavallisesti polttanut hasista. Ja normaalisti täysin väkivaltainen ihminen niin meni riehumaan eli apteekkiin samuraimiakan kanssa. Ja ei ollut mitään tietoa seuraavana aamuna, kun heräsi Pasila hotellista, että mitä on tullut tehtyä. Muisti pätkäsi ihan täysin ja ei ollut mitään hajua, että mitä se on ensinnäkin tehnyt siellä apteekissa. No, muuntohuume on huume, jolla ei ole sinällään mitään lääkinnällistä, teollista tai jotain muuta käyttöä. Se on ainoastaan kehitetty päihdyttämistarkoituksessa. Näitä on valtava lista muuntohuumeita, joita on esimerkiksi tulli on ensimmäinen, joka niitä yleensä takavarikoi, ei niinkään poliisi. Ongelma on se, että kun käyttäjä ostaa esimerkiksi amfetamiinia tällä hetkellä kadulla, niin se ei ollenkaan tiedä sitä, että mitä se ostaa. Onko se MDPV-tä, alfa-PVP-tä vai jotain muuta niin sanottua muuntohuumetta. Se myydään sille henkilölle sillä kivalla kauppanimellä. On se sitten amfetamiini, LSD, kokaiini, ekstaasitabletti tai niin edespäin. Se käyttäjä ei tiedä, välttämättä se myyjäkään ei tiedä sitä, että mitä ainetta hän myy. Hän on ostanut sen tietyllä kauppanimikkeellä ja samalla nimikkeellä hän myy sitä eteenpäin. Tällä hetkellä esimerkiksi Helsingin yökerhoissa ei myydä ekstaasitabletteja, vaan ne on suurimmaksi osaksi MCPPtä, joka näin on ollut jo vuosien ajan, koska tämän MCPPn valmistaminen ekstaasitabletteihin on huomattavasti halvempaa kuin ekstaasitablettien valmistaminen. Mutta hinta on sama, millä se myydään eteenpäin. Eli tällä tavalla se myyjä pyrkii maksimoimaan sen taloudellisen hyötynsä. No, mikä tässä on sitten ongelma on se, että se käyttäjä ei välttämättä tiedä, mitä hän on käyttänyt. Eli sieltä kun tulee yliannostustapauksessa ambulanssi paikalle, lanssikuski kysyy, että mitä sä oot vetänyt, se sanoo, että piriä. No, se ei ole välttämättä lähelläkään piriä tai on lähellä piriä, koska se vaikuttavuus on sama. Mutta se on todennäköisesti täysin eri aine, mitä se on käyttänyt. Se, mikä on tällä hetkellä sellainen ongelma, minkä kanssa itse painin uusimpien juttujen kanssa, on lääkeaineiden katukauppa. Meillä on hirvittävä määrä oksykontteineja, mitä on takavarikoitu. On Dolmed metadol-tabletteja, mitä on takavarikoitu.
Ja näitä välitetään joko kadulla tai sitten Tor-verkon kautta. Tor-verkko on tällainen internetissä toimiva vertaisverkko, josta ei jää ollenkaan jälkiä siitä niin, että kuka on myyjä ja kuka ostaja ja niin edespäin. Toinen, mikä tuo haasteita, on se, että tänä päivänä ei raha liiku, vaan liikkuu bitcoinit, eli tällainen virtuaaliraha. Ja se tuo, koska se on uusi asia maailmalla, niin se on myös uusi asia poliisille, ja niiden selvittäminen ja takavarikoiminen ja kaikki tällainen näin, rikoshyödyn takavarikoiminen, on haasteellista. Esimerkiksi tässä on, tuolla vasemmassa reunassa, on ihan oksikonttiin pahvilaatikko, ne on täynnä oksikontteineja, mutta niiden selvittäminen, mistä nämä on peräisin, niin se onkin sitten eri asia. Onko kysymyksessä tuoteväärennökset? Se on mahdollista. Nämä on niin hyviä tuoteväärennöksiä, että välttämättä niitä ei pysty sanomaan, että onko ne niitä vai ei, vaan tuoteväärennöksiäkin on valunut katukauppaan. Meillä on eränumerot tiedossa, me tiedetään mihin apteekkeihin niitä on mennyt ja niin edespäin. Mutta me ei pystytä selvittämään sitä, että mistä nämä on peräisin. Inventaarioissa kaikkialla pitäisi olla se määrä, mitä on. Eli jostain nämä valuu katukauppaan, nämä aineet. Sama Dolmed, tällainen 5 milligrammanen metadonitabletti, sitä ei oikeastaan käytetä kuin sairaaloissa, sitä ei käytetä katkaisuhoitoasemilla, ainakaan Helsingissä. Mutta sitä on kuitenkin tuhansia kappaleita tuolla katukaupassa. Ja kun ruvetaan selvittämään, että mistä nämä on peräisin, niin ei pystytä selvittämään sitä. Että me pystytään tukusta vetämään apteekkiin asti ja niin edespäin, mutta siihen se tie sitten katkeekin, koska kaikilla on se sama määrä, mitä pitäisi ollakin. Eli nyt jossain on, tai joku tehtailee pakostikin hyviä tuoteväärennöksiä näillä aineilla. Lopuksi tähän sellainen, en ottanut, tämä on niin lyhyt aika, tämä 20 minuuttia, että tämä on tällainen konekiväärituulitus, niin kadulla on tällä hetkellä sellainen tieto, tai koko ajan kaikki puhuu, käyttäjät puhuu, että heroinia on hirvittävästi liikenteessä. Että sitä on kilo kaupalla, se hinta on halpaa, mutta missään se ei näy. Elikkä poliisi on takavarikoinut tänä vuonna, se on joitakin kymmeniä grammoja heroinia, mitä poliisi on takavarikoinut. Viime vuoden puolella Vantaalla oli vähän isompi juttu, jossa oli 4 kiloa heroinia levitetty kadulle. Mutta se ei näy missään, että mistä se johtuu, että heroini ei näy. Vaikka sitä pitäisi olla tuolla ja käyttäjät varoittelee, että tehkää asialle jotain. Mutta mille tekee, kun ei se näy missään. Niin se on todennäköisesti sellainen sisäpiirijuttu, vähän samanlainen kuin Promo Dragonfly, jota Helsingissä on kuitenkin joitakin tapauksia kanssa ollut, eli tämä desomorfiini. Niin se on niin suljetun piirin juttu, heroini tällä hetkellä, että se ei jostain syystä se ei leviä yleisön keskuuteen, ja toivottavasti ei leviikään, koska nuoret ei osaa sitä käyttää samalla tavalla kuin nämä vanhat narkomaanit, jotka suunnilleen jo lapsen äidinmaidosta lähtien on käyttänyt sitä. Mutta hyvä, nyt mä olen 18 minuuttia käyttänyt ajastani, 2 minuuttia on jäljellä. Kysykää jotain. Nyt on aika kysyä. Kiitoksia, Jari. Mä itse asiassa haluan kysyä sulta yhden asian. Liittyy nimittäin... En kysy mitään laivaristeilyltä, ei puhuta siitä mitään. Ai paus, tää menee muuten nyt aika... No niin, tää oli joku tämmönen roast-ohjelma. Heroiinista, jota sama juttu, mikä kantautuu meille koko ajan, että sitä on. Voiko olla, että sitäkin sekoitetaan johonkin muuhun asiaan? Koska myös synteettisiä opioideja on paljon liikenteessä. Voiko meidän tyypit ajatella, että se on heroiini, vaikka se ei oikeasti ole heroiinia?
Voi. Ihan samalla tavalla kuin kaikkia muita näitä muuntohuumeita, niin sitäkin voidaan sekoittaa. Se myydään vaan heroinin nimellä. Yksi pikainen ehditään ottaa, jos yleisössä on jotain kommentoitavaa. No, jos ei ole, niin saitte juuri 3 minuuttia lisää taukoaikaa. Mutta nyt on siis jaloittelutauko.